Moikka ja tervetuloa taas meikäläisen kanavalle. Käytiin äsken kaupassa. Ostettiin mansikoita 5 kilon loota. Ne oli polkkaa. Ja Matin marjoja on muuten älyttömän isoja ja hyviä. 37 euroa oli 5 kilon loota. Ei se nyt silleen halpa ollut, mutta pikossa ei käynyt. Ja nyt sitten täällä on meillä ruokatehas käynnissä. Tehdään kesäkurpitse lasagnea ja tällä viisiin niin on nyt sitten mitä syyä. Oli kyllä vähän metsästä mistä noiden marjojen kanssa. Käytiin Minimanilla, Sittarilla ja Kuokkalan K-kaupassa, Kuokkalan S-marketissa, niissä missään ei ollut noita marjoja, mutta sitten Kelioprismasta löytyi, niin ostettiin sieltä. Sillä on hyvännäköisiä marjoja, että on silleen kuivia ja aivan älyttömän makeita, tosi, tosi jees. Ja tänään meillä kävi kissojen hoitajat sitten, jotka hoitaa meidän apinat sillä aikaa, kun me ollaan reissussa, niin käytiin heidän kanssa sitten speksit läpi, niin on silleen kiva lähteä sitten reissuun, kun on hyvät hoitajat ja kaikki silleen kunnossa. Ja sitten me käytiin pyörähtää Opaalillakin, leikattiin Laurin tukka ja kävin sitten samalla siinä sitten katsoa, että siellä on kaikki ok ja ei ole tullut mitään laskuja ja ei ole veret tullut pitkin mäkeä ja muuta tällaista, niin sielläkin on nyt sitten kaikki ok. Et tänään meillä on nyt sitten toinen operaatio vielä. Eli tää kurkkusou. Kurkut on nyt 3 päivää ollut. Niin täytyis nyt sitten laittaa ne kondikseen. Mulla on tuolla parvekkeella kaksangollista hyvin liotettuja purkkeja. Pitäis pestä ne purkit. Ja sitten kuumentaa vielä uunissa, niin sitten on hyvät desinfioinnit niille tehty. Et semmonen homma nyt sitten tänään. Et onhan tässä nyt touhua, mutta ei se nyt mitään. Tässähän näitä nyt tehdään. No niin, nyt on safkat syöty. Oli erittäin hyvää kesäkopitsa lasagne ja muutama mansikka. Tuosta on jo tuhottu. Nekin on aivan älyttömän hyviä. Mutta nyt seuraava ekskursio, mitä me tehdään, niin tehdään ekskursio tuonne järveen, eli mennäänpäs uimaan. Et nyt on sen verran hiottu koko päivä, niin käydään uimassa ja sit saa syödä vähän lisää mansikoita. No niin, nyt on ukot ja pakat käynyt järvessä viilentymässä ja mitä tässä nyt ruvetaan tekemään seuraavaksi, niin ruvetaan syömään näitä mansikoita ja katsellaan Disney Plusasta Mandaloriania. Hyvää perjantaita. Me ollaan täällä lähdössä ajelee. Elikkä lähdetään maantien fillareilla. Ja ajatus olisi käydä heittää toi Saukin lenkki, elikkä se voi 40 kilsa pyöräily tähän näin niin kuin alakuun. Ja sitten sen jälkeen niin olisi vähän tiedossa fillarinpesua ja muuta tällaista jännää. Niin näillä me lähdetään. Et viime yönä mä nukuin vähän suoraan sanottuna päin ittiänsä, kun mä vain sanon tyynyä. Et mulla on ollut se semmonen perus tempurin tyyny. Ja nyt mulla on sitten mun ombraassi jo käytössä pitkästä aikaa, niin mun piti peljätä sitä tyynyä, että mä oon vähän keikkunut sitten sen kanssa. Niin yöunet nyt meni vähän miten sattuu, ja plus sitten, että mä syötiin noin puolilaatikollista niitä mansikoita eilen, niin mä oon käynyt vissiin 3 kertaa sitten pissillä yöaikana, kun mansikkahan on luonnollisesti siis diureetti, niin se nyt sitten potkas vähän omaan nilkkaan se homma. Mutta hyviä oli, ei siinä. Ja nyt tosiaan, niin me lähdetään ajelemaan ja katsotaan, minkälainen lenkki tulee. No niin, nyt on reissu tehty. No.
nyt sitten pitää ruveta pesemään näitä villaneita, niin katsotaan. Kello on nyt 2:30. Ja me heitettiin semmonen, olisiko siitä tullut joku 35 kilsaa toi säykinlekki. Siellä oli uusia kivoja pyörätyötä ja vähän paremmin päällystettyjä teitä, niin siellä oli kiva ajella. Kuinka olisi pakko olla tällaiset vähän takaisin kirkasta. Mutta isäntävät ihan käynyt pyöränpesuvermeitä ja otetaan tosiaan ja putsataan näitä nyt pikkuset niin enimmät töhkä pois. Tuon, tai yllättävän paljon tulee skeidaa tuolla maantiellä, kun siellä on kaiken maailman vike ja nokea ja mitä lienee ehkä pakokaasusontaa, mitä tuolla tulee. Mutta ei tässä, me ruvetaan pesemään. Onneksi tuli tehtyä eilen tuota lasagnea, niin nyt on sitten safkat valmiina tälle päivään ja päästään tuonne kielletylle alueelle sitten taas syömään. Maanantai, no pääpäiväiset sanotaan paremminkin näin. Tässä nyt meni pari päivää, että mä en kuvannut, mutta ei se nyt mitään kummallisempaa täällä ei ole tapahtunut. Mä oon maalannut ja katsellut Netflixiä ja pötkötellyt ja vähän valitettavasti herkutellutkin ja muuta tämmöstä, niin siinähän tää on mennyt. Ja tosiaan niin kissahuoltokomitea kävi käymässä ja Anoppi ja Appiukko kävi käymässä ja tälleen niin ollut vieraita nyt tällä viikolla. Tai siis viime viikolla itse asiassa. Ja nyt täällä on armoton pakkaaminen käynnissä. Ajatuksena olisi siis lähteä syötteelle. Ja tässä nyt kovasti yrittää muistella, että mitähän kaikkea sitä pitäisi niin kuin ihmisellä olla mukana. Että nää lähtee ainakin. Maastopyörät nimittäin. Lokarit myöskin ettiskelin. Ja sitten toi vaatepolitiikka on vielä vähän hyvä kysymys, että mitä mä saan ensin mahtua päälle. Ja ylipäätään mitä siellä pitäisi olla mukana, koska nyt on luvattu vähän vettä. Että se voi olla, että tulee vähän sateinen reissu. Mutta katsotaan, mitä tuolta kaapista mahtaa nyt sitten löytyä. Et aika lailla tämmönen, niinku, mitä mä nyt sanoisin, pakkaamisen täyteinen päivä meillä nyt sitten tulossa. Ja maalauskamppeitakin aion ottaa mukaan, en tiedä vielä, että mitä. Ja nähtäväksi, että täällä on tämmönen vähän niinku sulonen sekasorto nyt joka puolella. Kiitos tämän pakkaamishomman. Mutta ei tässä. Me jatkamme pakkailua. No niin, joko alkaa olla pakattuna. Siis ihan oikeasti tätä ryönää on niin kuin aivan järjetön määrä. Kahdelle ihmiselle viikon reissu. Voi morjens. No, mutta kaiken tämän järkyttymisen jälkeen niin meillä on täällä herkkuruokaa, vanhaa kunnon pyttipannua. Vetään tämmönen oikein kunnon annos. Niin jaksetaan pakkailla vielä loppuun. Täällä alkaa päivästä jääntyä iltaa. Kello on 7 tienoilla. Ja meillä on täällä kisun leikitys käynnissä. Leikitysvastuu siirtyy nyt sitten Timpalle ja Ullalle, kun ne tulee apinoita sitten hollaamaan huomenna. Niin, itse siirtyy leikitysvastuu Timpalle ja Ullalle. Niin. Et meillä on vakiohoitajas, niin kaikki on silleen hyvin, mutta toki laitetaan siis ruokinta-automaatteihin vielä patterit ja kaikki tämmöiset niin ihan kaiken varalta, että jos sattuukin, että menee virrat pois tai jotain muuta. Ja nyt tosiaan armoton leikintä käynnissä, niin saadaan herrasväki viihdytettyä. Täällä on tavaraa hurjat määrät meillä. Tavaramäärä sen kuvaan lisääntyy. Ja nämä kaikki olisi tarkoitus nyt ottaa sitten mukaan. Ihan niin kuin kaksi ihmistä ei vähemmällä selviä, mutta ei vissiin selviä. Mutta varmasti tulee kiva reissu ja huomenna se sitten alkaa. Toivon mukaan ollaan 9 aikaa aamulla suurin piirtein menossa ja siitä sitten eteenpäin. Mutta oikein paljon kiitoksia sulle, kun sä katsoit mun videon ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Katsotaan, miten meidän reissu menee. Moida!